Suosittu varsahuutokauppa koittaa jälleen perjantaina 12. syyskuuta Ypäjällä. Kaikki varsat ovat paikan päällä nähtävissä kello 12 alkaen, huutokauppa alkaa kello 18. Aiemmista huutokaupoista tiensä tähtiin ovat löytäneet muun muassa ravikuningatar Milja, kriteriumvoittaja Bosses Lili, tammakriteriumvoittaja Chantal Webb sekä Ruotsin ennätyshevonen Daryl Boko. Tänäkin vuonna menossa mukana myös Raviliiga. Myynnissä ennätykselliset 100 varsaa Suomen parhailta kasvattajilta. Löydät varsojen tiedot sekä kuvia osoitteesta www.hevoshuutokaupat.fi. Huutokauppatunnelmia suorana osoitteessa toto.fi kello 14 alkaen. Tulospalvelu Facebookissa SHKLn sivuilla.